varmistettua. Mitä se maksaa meille? Ei, se ei maksa teille mitään, mutta se varmistaa meidän kulut katetuiksi. No hyvä, sillä aikaa kun se lappu siellä kiertelee, niin tuossa on vielä kertauksena se, mitä äsken Annukka tuossa sanoikin, että päivän agenda ja teemat ja järjestys, että mitä puhutaan ja missä järjestyksessä. Ja muutama sana ja itsestäni, että mä olen tämän APIOps-verkoston, se on yhteisön kätilö, en mikään yhteisömanageri, vaan kätilö, koska semmoista vasta synnytetään tämmöistä oikeasti yhteisöä, niin se tarvii kätilöä eikä manageria. Enkä mä tykkää semmoista tylsistä puuhista, vaan mä tykkään semmoista asioista, missä luodaan asioita, niin mä oon yleensä silloin kätilön paikalla ja tavallaan myös evankelista yhtä lailla myös tälle yhteisölle, mutta myös tuolle apitaloudelle, rajapinnoille, avoimille rajapinnoille, lähinnä kaikille tämmöiselle innovatiivista toimintaa tukevalle asialle. Ja Twitteristä mut tavoittaa tuommoista mystisistä kyberiosoitteista. Ja oikeastaan mun piti laittaa 3 asiaa oikeastaan, että mikä mun erikoisuus ja osaaminen on, niin ehkä eniten keskityn tuommoiseen kehittäjäkokemukseen ja nyt sitten viime kädessä just tuohon niin kuin rajapintojen kehittäjäkokemukseen. Käytännössä sitä, että miten tehdään houkuttelevaksi rajapinta kehittäjille ja tehdään semmoinen helppokäyttöiseksi ja että siihen pääsisi 3 minuutissa siihen tilanteeseen, että kun on tutustuttu APIin, niin sen jälkeen se API on käytössä. Ei se vaadi mitään monen päivän tutustumisia ja kynnys olisi mahdollisimman matala. No luonnollisesti mä olen myös tämmöinen apitalisti, eli koko arvoketju miettiä, niin silloin tulee toi API value chain, eli koko ketju sieltä, kun tulee idea, siihen kun halutaan tehdä bisnestä ja kun se rajapinta kuolee, päätetään se poistaa, niin koko se arvoketju on mun mielenkiintoinen kohteena, koska siellä tapahtuu yleensä isoja asioita. Ja taas tämä APIOps on semmoinen oikeastaan termi, minkä oikeastaan 200 yhden toisen tamperelaisen kanssa keksittiin, mutta mä kerron sitä kohta muutama sanan lisää, niin se on oikeastaan sitä arvoketjun automatisointia ja siihen liittyviä työkalujen kehittämistä ja sen tyyppistä asiaa, mutta että se on luonnollisesti yksi mun vahvuuksiani ja mielenkiinnon kohteita. Mikä se APIOps ja APIOps-verkosto ylipäänsä on? Olen yrittänyt sitä kiteyttää yhteen tuommoiseen kevyeseen lauseeseen ja englanniksi se menee noin jotensakin, että Building Standardized API Value Chain Automation, eli arvoketjun automatisointi, koska niitä palasia, millä niitä rajapintoja tehdään, ylläpidetään ja konfiguroidaan ja deployataan ja kaikkea muuta, niitä on olemassa vaikka kuinka paljon, mutta vielä ei ole semmoisia hyviä käytäntöjä ainakaan levinnyt paljon, että miten tämä koko putki tehdään mahdollisimman sujuvaksi ja kuinka tämä vielä automatisoitaisiin tosi helposti ja skaalautuvaksi. Erityisesti nuo startupit on kunnostautunut tuossa hyvin paljon, että ne miettii, miten asiat tehdään todella ketterästi, todella pienellä ihmispanoksella ja skaalautuvasti, niin vähän samaa ajattelua tuoda nyt tälle puolelle, että saataisiin siihen vähän sujuvuutta ja jaettua niitä hyviä käytäntöjä ja mahdollisesti kehitettyä uusia työkaluja. Varmasti niitäkin tarvii. Mutta että enemmän se on sitä liiman rakentamista olemassa olevien palikoiden ja pulikoiden väliin ja sitä kautta sitä tehokkuuden ja järkevyyden hakemista. Ja tuossa näkyvästä osoitteesta medium.comista/apiops, niin sieltä löytää meidän blogin, mihin jokainen on tervetullut kyllä kirjoittelee juttuja. Siellä on nyt pääasiassa mun kirjoittamaan asiaa, mutta se nyt ei ole kovin vanha taito meidän blogi, että en vielä kerennyt sinne hirveästi kukaan kirjoittelee. Mutta siellä on kaiken näköistä juttua jo mun arjesta, mitä mä oon nähnyt ja mihin mä oon törmännyt ja niitä ajatuksia ja monta muuta asiaa. Ja myös jonkun verran noista aikaisemmista meetupeista tietoa, mitä on Tampereella järjestetty. Ja tämähän nyt on ensimmäinen meetup täällä Helsingissä APIOps-verkostolla, että tänne tämä toivottavasti nyt vakiintuu jollakin mekanismilla ja sitten tuolla näkyy tuo sana Global Network, niin tämä tulee kohta olemaan myös muuallakin kuin Suomessa, että sen takia siinä lukee Global. Siinä oli joku kysymys. Saadaanko me noin kaupat vai pitääkö ei tarvitse kirjoittaa, nämä voidaan jakaa vaikka sitten jotakin välineitä pitkin. Ja jos ei mitään muuta, niin ainakin Twitteristä ne tulee löytymään. Ja tuolta blogin sivuilta. Okay. Ja jos olette antanut siinä ilmoittautumisen yhteydessä sähköpostiosoitteen, niin me voidaan sitä kautta lähettää kaikille osallistujille. Pannaan myös verkkoon, otetaan vaan mihin. Sitten jotkut on kysynyt, että no minkälainen luonne sillä yhteisöllä on, mitä sä oikein rakennat.
Ja nyt on vielä parempaa keksinyt, mutta jotenkin se, jos joku tuntee nyt, että mikä on Boston Dynamics ja mitä hemmettiä ne tekee, niin sieltä sitä ajattelutapaa ja mallia, että tämä ei ole joku porukka, joka tekee sitä tylsää asiaa, vaan tämän porukan ja tämän verkoston tarkoitus on etsiä niitä hulluja juttuja, käydä siellä eturintamassa, epäonnistua siellä, mutta joskus löytää sieltä se joku tämmöinen hauska tai hyödyllinen juttu, ja siitä tehdään sitten yhteisöllistä asiaa. Eli kokeilukulttuuria, se on aika voimakas tässä yhteisössä, semmoinen ajava voima. Eli ei aleta rakentaa niin kuin Tampereen osastoa, mikä tekee jotain tylsiä Docker-skriptejä sun muuta tämmöistä, vaan jotain muuta. Ja se, mikä se muu on, niin se pitäisi tulla sit yhteisöltä. Ja mun tehtävä olisi etsiä sit niitä keinoja, miten tuetaan sitä ideaa, mikä löytyy, ja viedä sitä eteenpäin, että saadaan joku kokeilu edes siitä aikaiseksi. Sitä kautta niin mä ajattelin tuommoisen mieleyhtymän, että Boston Dynamics tiedetään, että robotiikassa tekee ihan kahjoja asioita välillä, ja siitä kirjoitetaan paljon, ja sekin olisi itse hyvä tavoite, että meistä ruvettaisiin jossain vaiheessa kirjoittaa tosi paljon, jos me joskus päästä siihen tilanteeseen, että me ollaan se porukka, jota Treescale ja kumppanit sitten tulee katselemaan ja ihmettelee konferensseja, että mitä nämä on taas keksinyt. Välttämättä meillä ei samaa rahoitusta tuolle kuin Boston Dynamicsilla, mutta se spiritti pitää olla tämmöinen. Tämä on hyvä, tavoitteet korkealle tuli kommentti yleisesti. Jo me lähdettiinkin todella pienestä ja lähdettiin jo kauan aikaa sitten itse asiassa. 2015 me keksittiin tämä termi ApiOps on nykyisen toimitusjohtajan ja sen firman toimitusjohtajan kanssa, missä mä nykyään olen töissä Apinf Oy:ssä, niin jossa kesällä 2015 ja sitten ruvettiin tekemään pientä meetup-toimintaa Tampereella, ja mä olin silloin vähän muissa puuhissa, että mä tein tätä omalla vapaa-ajalla ja joudun keskittyä vähän päivisin vähän muuhun juttuihin, ja otettiin oikeastaan tuolta DevOps-termistä suoraan, että otettiin se development pois siitä ja laitettiin siihen API, ja sitten sitä kautta saadaan taas mieleyhtymää, että ne, jotka tuntee DevOpsin, niin ne ymmärtää, että tässä on kyse automatisoinnista, ja nyt vaan mietitään taas rajapintojen ja rajapintatalouden näkökulmasta, eikä vaan jonkun palvelun kehittämisen näkökulmasta. Ehkä sitä voi sanoa, että DevOps first, but could we say API Ops second? Taas mä yritän lainata tätä ja mä varmaan teen tästä stickerin, mitä jaetaan sitten. Vähän käyttäen hyväkseen tämmöisiä pieniä asioita, niin luodaan ihmisille joskus ne nauramaan, mutta joskus sitten saadaan synnytettyä taas joku ajatus. Mutta lähti pienestä ja kauan aikaa sitten. No 2016 saatiin pieni ponnistus aikaiseksi. Tampereella järjestettiin tuommoinen API Days Nordic-tapahtuma, missä nyt oli joku 150 ihmistä Tampereen yliopistolla käymässä, ja siellä oli sitten virolaisia blockchain-puhujia ja yrityksiä mukana, ja taisi olla jostain Lähi-idästä jotakin lentokenttäporukoitakin, ketkä miettii, että miten siellä rajapintoja hyödynnetään. Se oli aika kansainvälinen porukka. Pari päivää siellä puhuttiin ja keskusteltiin erinäisistä asioista, ja se oli onnistunut kyllä, mutta sitä tietysti olisi voinut vähän paremminkin tehdä. Ja ennen kuin se edes loppui, niin meiltä tuli kysyä, että eihän tämä ole viimeinen tämmöinen API-aiheinen konferenssi Suomessa. Mutta menin silloin lupaamaan, että ei ole. Nyt mun pitää kyllä lunastaa se lupaus sit varmaan jossakin vaiheessa. Ja osittain se on jo helppo luvata, koska tuossa Mindtrackissä, mikä on syksyllä Tampereella, niin siellä on rajapinnat aika voimakkaasti esillä. Et siellä tulee varmaan olemaan, jos ei ole varjotapahtumaa, niin me ollaan siellä varsinaisessa ohjelmassa jotenkin sitten enemmän ja mindtrack.org, niin sieltä löytyy. Annukalla on joku juttu. Marjukka, sori. Mä näin noita Nordic-porukoita Suomessa. Mä mietin, että mä olen ollut suhteellisen suomalainen siellä Nordic-platformissa, joka vuosi. Tehdäänkö me niinku oma vai tulisiko joku mukaan? Mikä on ajatus? Joo, silloin kun API Days Nordicia tehtiin, niin me oltiin aika monta palaveria pidettiin tuon Nordic Apixin porukoisten ruotsalaisten kanssa, ja jonkun aikaa siinä olikin se, että meillä olisi yksi ja sama tapahtuma. Mutta sitten siinä sattui just tona vuonna se, että niillä oli suunniteltu jo siihen, oliko se kuukausi-puolitoista ennen niiden oma juttu, ja sitten me ei voitu sitä enää yhdistää silloin, mutta ei meillä ole intressiä, semmoista intressiä, että pitäisi olla erikseen.
Että kyllä meillä on ainakin intressi justiin ottaa niin kuin heidät mukaan ja pitäisi vaan uudestaan aloittaa nyt se keskustelu jollakin tavalla, että mitä me nyt oikeasti tehdään. Tässä on 2 brändiä oikeastaan, että toihan on toi, mitä me tehtiin, niin se on taas, onko se alun perin jostain Ranskasta vai mistä se on lähtenyt tämä yksi kaveri. Mutta noita järjestetään sitten Australiassa ja joka puolella näitä samalla brändinä alla olevia tapahtumia. Se oli vähän isompi juttu, niin me haluttiin nyt sitä käyttää sit sillä hetkellä hyväkseen. Mutta ei. Joo. Mutta joka tapauksessa ei lopu apitouhut tähän tapahtumaan, kyllä jotain tulee, katsotaan kuinka isoa saadaan sitten aikaiseksi. Semmoinen saatiin 2016 ja vielä ei ollut sinällään yhteisöllä hirveästi toimintaa. Oikeastaan se muuttui vasta tuossa tammikuussa tänä vuonna. Ja silloin tämä yritys, missä mä nykyään on palkkalistoilla liiketoiminta- ja yhteisökehitystä vetämässä, niin otti osakseen omaa strategiaansa. Ja se tarkoittaa silloin sitä, että yritys alkaa laittaa siihen panostusta, henkilöstön aikaa ja sitten myös rahaa. Ja sille löydettiin tietty funktio siinä yrityksen toiminnassa. No, totta kai pitää olla jotain hyötyä, että semmoista tehdään. Löytyy aika luonteva paikka ja sitten mut haluttiin sinne myös, että myös sen takia, että mä olin ollut laittamassa alkuun koko asiaa ja mä haluan tätä viedä. Ja mä en ole koskaan elämässäni vielä tehnyt globaalia verkostoa. Mä oon tehnyt paikallisia, mä oon tehnyt kansallisia, mutta mä en ole koskaan päässyt tekemään mitään isompaa, niin mä haluan nyt ottaa haasteen ja tehdä semmoisen joskus elämässäni. Ja mä oon yli 40, nyt se on tehtävä, josta minä on tehdä sen. Ja sitten seuraava steppi olikin sitten, että mä lähdin rakentamaan sitä, että no mitäs kautta mä rupean skaalaamaan tätä asiaa. Ja sattumalta tunnen Demola-verkoston perustajat ja olen itse hengannut siellä 2009 vuodesta alkaen silloin, kun ne alkoi sitä tekemään. Ja niillä nyt sattuu olemaan, onko niillä 20 lokaatiota jo ympäri eri puolilla maailmaa. Että Aasiassa niillä ei vielä ole paikkaa, mutta niillä on joka muulla mantereella sitten kyllä paikat tällä hetkellä, niin me sovittiin Demola Internationalin ja meidän yrityksen välillä ihan paperilla, että me viedään Apiops jokaiseen Demola-lokaatioon, jolloin me käytetään sitä Demola-alustaa tässä levittämisessä nyt hyväkseen, ja he tukevat meitä tässä asiassa. Aika monellakin tavalla jo auttanut, luonut sinne lokaaliin ihmisiin yhteyksiä meille valmiiksi, että me voidaan lähteä keskustelemaan, että ne aloittaa siellä tämmöisen toiminnan. Sitten kun me saadaan se 19-20 paikkakuntaa tällä tavalla, niin sitten se toivottavasti sitä lumipalloefektiä alkaa lähteä liikkeelle. Tämä on mun toive, katsotaan toteutuuko. Mutta sen nyt ainakin tiedän, että sille parille kymmenelle paikkakunnalle saadaan kyllä leviämään aika nopeasti. Ja no nyt tällä hetkellä on, niin kuin sanoin jo, Tampereelta lähti ja nyt sitten Helsinkiin tultiin ja tänne halutaan, että tänne jäisi sitten myös sitten näitä, olisiko parin kuukauden välein ehkä tai jotenkin tälle saataisiin jotenkin järjestämään tämä asia. Ja on aika luottavan, että saadaan, koska täällä on näitä aktiivisia API-managereita tai millä titteleillä ne ihmiset meneekään missäkin yrityksessä, niin meillä on tässä kumminkin verkostossa ja tällä seudulla, että jos me saataisiin semmoinen aktiivinen porukka tänne, niin sitten näitä alkaisi olemaankin täällä Helsingin päässäkin. Ja Budapestin kanssa me ollaan jo aloitettu keskustelut ja käyty niin kuin Skype-neuvottelut ja löydetty sieltä päästä ihmiset ja organisaatiot, jotka alkaa siellä sitä asiaa pyörittelemään. Päivää ei olla vielä sovittu, että onko se toukokuun mikä päivä se ensimmäinen meetappi siellä, ja mä menen silloin sen kiksauttaa käyntiin sen jutun, mutta siitä se lähtee liikkeelle, ja Budapesti on yksi Demola-lokaatio, ja se oli Demola-ihmisten mielestä se, mikä on se ensimmäinen ja helpoin, että tonne kannattaa mennä nyt. Ja siellä on IoT ja kaikki vahvoja siinä ympäristössä, siellä on Vodafonet ja kaikki tämmöiset yritykset, niin se on hyvä paikka mennä. Nyt meillä on joku 200 jäsentä tällä hetkellä, tavoite on, että tänä vuonna vähintään 300, ja 2018 meillä olisi ainakin 2000 jäsentä ja se 20 ryhmää sitten joka puolella, missä nyt sitten ollaan. Tämä on nyt se plääni. Mitä me sitten tehdään? No meetupeista puhuttiinkin jo, ja teknologiakokeilut tuli jo tuossa Boston Dynamics kohdalla niin kuin mainittu aika monen kertaan, että se on yksi asia. Eli tämä on tekniikkaan keskittyvä yhteisö ensisijaisesti. Totta kai täällä puhutaan joskus arvoketjuissa, niin silloin kosketellaan myös business-malleja tai business-logiikkaa ja sen tyyppisiä, mutta pääasiassa tämän fokus on teknologia, sen hyödyntäminen ja kehittäminen ja innovointi. Jonkin verran mä pystyn kanavoimaan rahoitusta meiltä, plus myös muilta tahoilta tämmöisiin kokeiluihin, mitä täältä löytyy. Me jaetaan Apiops rakkautta tämmöisten Amazon gift cardien muodossa yhteisölle,
niille, ketkä on aktiivisia. Ja ne kehittäjät, jotka uskaltautuu puhumaan tänne eteen tapahtumissa, meetupeissa, saa gift cardin. Ja välillä jollekin aktiivisille jäsenille jaetaan näitä sitten myöskin, että hei, tuossa on sulle 50 taalaa, käy ostaa jotain kivaa vaimolle tai itsellesi tuolta Amazonista. No tällä hetkellä se on Amazon gift card, mutta se voi olla myös jatkossa jotain muutakin. Katsotaan mitä keksitään. Mutta toi oli semmoinen helposti globaalisti levitettävä malli, että tuo ainakin toimii nyt joka puolella maapalloa suurin piirtein, kellä nyt internetti on. Sitten käytännön asioita niistä kokeilusta, mitä on jo käynnissä. Tämä aina kiinnostaa yleensä kehittäjä aika paljon. Valitettavasti en nyt anna live-demoa yhdestäkään niin jutusta, mutta kerron nämä 3 asiaa, mitä nyt tällä hetkellä tehdään. Ja yksi niistä on tämmöinen API-chatbotti. Eli tämä lähti meidän oikeastaan yrityksen sisältä ajatuksena, kun meillä omassa yrityksessä on kokeilukulttuuri käytössä, että oma henkilöstö saa 2 viikon välein tehdä 1 päivän mitä ne haluaa. Niin silloin mä saan idean, että hei, mä kiinnostaa kokeilla chatbottia Slack-ympäristössä, että sen avulla mä löydän rajapintoja ja voin opetella käyttämään niitä rajapintoja menemättä johonkin katalogeihin tai yhtään mihinkään muualle. No siitä lähti sitten siemen kylvämään ja no sitä itse asiassa tehdään tällä hetkellä ja aloitettiin se viime viikolla käytännössä tekemään ja nyt se niin kuin lukee jo tuommoista koneluettavaa Swagger-dokumentaatiota, se botti ja vastaa siihen sieltä hakien niitä vastauksia ihan luonnollisella kielellä esitettyihin kysymyksiin. Eli ei ole mikään kova koodattu, että pitää olla tommonen ja tommonen käsky, niin sitten tulee tieto vaan, että kirjoittaa normaalia tekstiä, niin se sitten nyt vähän huonosti vielä osaa vastata, mutta osaa jo vastata. Eli kirjoitusvirheetkin se huomattiin, että se itse asiassa osaa nekin jo niin kuin väistellä, että ei tarvitse täydellisesti jostain kirjoittaa, niin se hakee jo vastauksia. Mutta vielä se hakee vaan tietyistä swaggereistä, niin kuin miten tätä rajapintaa käytetään. Ja nyt opetetaan sille itse asiassa, että miten se pitäisi toimia. Sitähän se tulee pitkän aikaa sitten olemaan ja katsotaan, mitä tuosta saadaan aikaiseksi, mutta mä olen aika luottavainen, että ensi kuun puolella me voidaan vetää tästä live-demoa ja oikeasti näyttää se meidän POKin tulos sitten laajemminkin jossain meetupissa, mitä saatiin aikaiseksi. Ja jos sen jälkeen palaute devaajilta on, että tässä voisi olla jotain oikeasti hyötyä tai että tämä olisi kivaa, tämän kanssa voisi leikkiä enemmänkin, niin sitten me jatketaan sitä ja laajennetaan, että se hakee myös muualtakin kuin siitä koneluettavasta Swaggerista sitä tietoa, että vähän laajempikin kykeneväisyys sille botille. Mutta tämmöinen laitettiin liikkeelle ja aika nopeasti päästiin siinä jo yllättäviin tuloksiin, että aika pitkälle teknologiat on valmiina sen, kun vaan ne liimailee ja leikkailee ja pistää kasaan ja alkaa käyttää. Toinen vähän aikaisemmin lähtenyt kokeilu on oma pakkomielteeni kotiautomaatiopuolelta. En halua ostaa jonkun tietyn toimittajan lukittua järjestelmää ja että sinne saa vain tiettyjä sensoreita tai jotakin muuta. Ja vapaa-ajalla rakentelen kotiautomaatiosysteemejä tosi hitaasti, kun kaikennäköistä muutakin puhua, niin kuin 5 lasta ja väitöskirjan viimeistely ja muuta, niin se ei ole siitä edennyt niin kuin ihan hirveästi. Mutta jonkun verran niin mä sitten heitin meidän kehittäjille haasteen, että no mä varmaan haluaisin jonkinnäköistä kontrollia sinne ja näkyvyyttä, että miten siellä kotiautomaatiojärjestelmässä data liikkuu ja onko joku sensori nyt elossa vai onko se kuollut, näkisikö mä sen jostain ja voisiko tämän meidän API-hallinnan laittaa sinne niin kuin mun kotiautomaatiosysteemiin. Ja nehän nyt pyörii sitten tuommoisilla ARM-pohjaisilla aika monesti nämä järjestelmät, niin piti ensin portata se meidän systeemi sinne ARM-puolelle ja no se nyt ei kauan kestänyt, kun ne kaverit löysi keinon kyllä viedä niin kuin tavarat ja nyt mä oon asentanut Raspberry Pille meidän API-hallinnan sen hallintakerroksen, että nyt mä oon viemässä sinne sitten noita proxyja, mistä se liikenne itse asiassa sitten niin kuin liikkuu. Ja tuommoista IoT-tukea, tuommoisen MQTT-protokollatuen kautta viedään sinne, ja mulla on ajatus ihan yksinkertainen, että CO2-arvoa mitata meidän makuuhuoneissa, minun ja vaimoni ja lasten, että muuttuuko se yön aikana, ja miten se muuttuu, ja pitäisikö meidän tuuletustapoja alkaa muuttamaan jotenkin, jotta olisi tuoreempi ilma nukkua ja kaikkea muuta. Ihan tämmöinen pikkujuttu. No sitten kun mä kerroin tämän niin kuin toimistolla, niin sieltä toimari sanoi, että ei, kun sä tuot sen tänne toimistoon, ja me tehdään toimistoautomaatiota. Eli mitataan tässä CO2, mutta me kytketään siihen vaikka mitä täällä mahdollista. No, joo, varmaan se seuraava vaihe siitä, mutta mä teen nyt ensin tänne. Mutta että katsotaan, mutta tässä niiden meidän tekki-ihmisten olla saanut mulle
jopa tämmöisen ei niin teknisen ihmisen ymmärtävät ohjeet, että miten mä nyt laitan sen MQTT-brokerin sinne Raspberry Pille, niin semmoinen pitäisi olla mulla ensi viikolla viimeistään, että mä voin kokeilla sitten sen. Mä oon koekaniini. Mä oon nyt jotain koodannut, mutta en mä ole mikään ammattilainen silleen, että mä oon hyvä koekaniini, että mä en ihan tumpula ole, mutta mä en kyllä osaa syvällisesti juuri mitään. No sitten se kolmas on oikeastaan vasta ideatasolla ja mä oon etsinyt tähän vähän semmoisia kumppaneita ja partnereita, haistellut ja käynyt juttelemassa, että kenen kanssa tätä lähtisi kokeilemaan. Se on adaptiivinen developer experience, eli nyt kun mietitään, että niitä rajapintoja on katalogeissa ja siellä on sitten dokumentaatiot niille kehittäjille, että no näin sitä käytetään. Ja nyt minua pikkusen häiritsee se, että se tarjotaan aina samalla tavalla jokaiselle kehittäjälle. Kuvitellaan, että jokainen kehittäjä oppii samalla tavalla, haluaa nähdä samat asiat samassa järjestyksessä, kun todellisuudessa joku kehittäjä haluaisi ottaa sen copy-paste-koodin suoraan ja lynttästä sen jonnekin omaan koodinsa ja lähteä sitä kautta. Toinen haluaa lukea jonkun dokumentaation alkupätkän ensin tai silmäillä läpi jonkun muun esimerkit, että mitä tällä on tehty, mitä tämän päälle on tehty, niin voitaisiko me kehittää tämmöistä oppimisanalytiikan ja koneoppimisen kautta sopeutuvaa kehittäjäkokemusta myös tähän, että miten otetaan niitä rajapintoja käyttöön. Eli helpottaa sitä kehittäjän tuloa sinne rajapinnan suuntaan. En tiedä, tuleeko tästä koskaan mitään, tuleeko se onnistumaankaan, mutta tulipahan nyt kirjoitettua tuostakin blogipostaus sitten ja vähän niin keskusteltua TTY:llä Tampereella niiden tutkijoiden kanssa pari otteeseen ja siellä vähän varovaista mielenkiintoa oli tähän touhuun. Mutta sanovat, että aika iso juttu, no ihan varmasti, mutta jostain sen on aloitettava. Vähän niin kuin tuo chatbottikin, niin aika nopeasti siinä kyllä pääsee niin kuin näkemään, että onko tässä mitään järkeä ja aika pienillä kustannuksilla. Ei tarvitse tehdä mitään 3 miljoonan projekteja. Ja tuommoisista osoitteista nyt sitten ylipäänsä löytää meistä tähän verkostoon liittyvistä asioista, eli sieltä Mediumista blogijuttuja, se on aika hyvä lähtökohta kaikkeen, että kun menee tuonne blogiin, niin siellä on yleensä sitten linkit kaiken maailman YouTube-kanavaan, mikä meillä on, ja sitten siellä on GitHubiin ja Twittereihin ja muualle kaikkialle. Ja meetup.comissa organisoidaan tätä meidän paikallisryhmien meetuppeja ja toimintaa sitten ylipäänsä. Et Twitteriin nyt menee sitten luonnollisesti osittain jo automatisoidusti erinäköisiä asioita ilman, että siellä ihmisen on paljon välissä. Ja me käytetään nyt Zapieria, semmoista helppoa työkalua, millä automatisoidaan eri prosesseja hyväksemme. Ja jopa Facebookissa ollaan, mutta no, kuka nyt haluaa mennä, niin voi mennä sinne, ja sitten ne, ketkä on tekki-ihmisiä, niin voisi mennä vaikka tuonne Slackiin, semmoinenkin olemassa. Ja siihen löytyy ohjeet tuolta meidän blogista, että miten sinne itse liitytään ilman, että siihen taas joku ihminen tekee jotain välissä. Siinä oli oikeastaan kevyt johdatus siihen, että mikä on ApiOps-verkosto ja mitä se touhuaa ja mihinkä se niin kuin aikoo mennä ja mitä siinä on suunniteltu. Tuleeko vielä jotakin ajatuksia, kysymyksiä? Ei. Ei ole vielä tarpeeksi tietoa ainakaan mulla siitä. Mä mietin näitä aina, me ollaan tuossa EU-hankkeessa mukana, niin tässä on tavallaan se pyörätyöt suunnitellaan ympäri uudelleen kaikkialla. Kaikki kenttä on niin fragmentoitu, että saadaan enemmän yhteensopivuutta. Mun mielestä se yhteensopivuus saadaan ainoastaan sillä, että määritellään niitä rajapintoja, haetaan niitä standardeja, mitä hyödynnetään. Niin kun just tuli toisessa tilaisuudessa, mistä taisi oli eilen opetus- ja kulttuuriministeriössä, missä on mietittiin avointa tuotekehitystä vähän samalla tavoin, niin just se, että meillä on MyData yhtenä vaihtoehtona, isona vaihtoehtona mun mielestä. Ja sitten me lähti se kevääseen kaikkien saada se GDPR-yhteensopivuus aikaiseksi. Pitääkö sekin taas kaikkien firmojen tehdä? Mä kannatan hyvin paljon tätä ajatuskonseptia. Nyt lähinnä vaan se, että miten se saadaan niin laajaan levitykseen, että ymmärretään kaikki hyödyntää sitä, koska kaikki nämä pienet palaset helpottaa kuntaintegraatiota, helpottaa meidän välistä yhteistyötä, mahdollistaa tavallaan vaikka terveydenhuollon viennin ulkomaille, koska nyt ei siellä kukaan ole kiinnostunut meidän yksittäisistä pienistä silpuista, vaikka ne olisi kunnallisia. Ne odottaa sieltä saamansa auton, eikä niin, että sä ostat ratin tuolta ja pakoputken tuolta ja renkaat tuolta ja rupeat itse väsään sitä, vaan kun ne haluaa auton, niin me päästään nyt. Ja joskus vielä ennemmin sen matkan, että aivan sama millä se kuljetaan, kunhan se vaan tapahtuu. Pieni kysymys
kysymys ihan vaan, katsoitko kun sä sanoit tehneestä on makuuhuoneeseen tuon CO2? Vielä ei ole tehty, se on nyt se sensoriosuus on seuraava, mitä mä teen siihen nyt. No, oletko te ratkonut sen yksityisyyden? Ei. Niin, jos sun development-tiimi voi tietää sun avioelämästä sitten paljon. Se on suljetussa sisäverkossa tällä hetkellä vain, että se on se seuraava, se on se kolmas sitten, että teinkö mä rajapinnan sieltä ulospäin siihen dataan. Koska ne abstraktoivat rajapinnat, jos kaupunki siihen, niin sen abstraktoidaan se. Tieto on tallella, mutta sitä ei tavallaan näin. Joo. Meillä on sama vähän kaupan alalla, että on tietosuojavuodet. On sama juttu, että niinku haluttaisiin jakaa, siis hirveästi haluja kaikenlaiset kampanjalaiset, kaikenlaiset jakaa, mutta niinku se, että kun ei sitä pysty antaa, niin se ei mitään niinku analysoida, mutta toisaalta rajoittaa analysoimaan sitä dataa sen takia, koska et sä niinku käytä nyrkälinkkiä niinku tai mitään muutakaan, niin voi analysoida mitä kaupungissa saa sitä. Mutta se olisi tosi kiva, kun siitä on Anonymisoida. Tai ei se joku luokittelu, että onko se vaan anonymisoida henkilön kautta, vaan se anonymisoida tapahtuman kautta. Siinä on aika paljon puhuttavaa, että se on Alright. Tämä sama me ollaan healthcare-puolella, voidaan kuvitella, että siellä on vielä tarkempaa kaikki. Eli niin just se MyDatan kautta, sinne pystyttäisiin lähteä määrittelemään sitä rajapintaa, mitä tietoa saadaan käyttämään. Just olin maanantaina Oulussa, meillä on siellä Emercare-hanke käynnistymässä, jossa ollaan tavallaan niin soittamassa sinne hälytyskeskukseen ja meillä on järjestelmiä, mistä saadaan tietoa, niin mitä ne voidaan heille antaa, koska niin taas tarvittaisiin ne luvat siitä, että sä oot ollut viime viikolla leikkauksessa ja tiedot siitä, että sun verenpaine on ollut tämmöinen aamupäivällä. Paljon olisi tietoa, mitä voitaisiin hyödyntää, mutta sitä voidaan jakaa. Jälleen kerran tullaan siihen. Ja sitten sanon ääneen sen tässä, että nyt olisi tärkeintä, eli seuraava, just puhut arvoketjusta, meillä on nykyiset arvoketjut, digitalisoimme sen myötä tulevat uudet arvoketjut, joka synnyttää uudet business-mallit, josta sitten katsotaan uudestamaan hyvin yksinkertaista. Mutta esimerkiksi nyt niin mä olen koko EUn alueella yrittänyt saada sen, että tähän mainitaan mennään. Ja me saatiin tässä meidän Activate-hankkeessa yhteen yhteen hiileen puhaltaminen, että mennään sillä mallilla, vaikka IBM pisti hanttiin, etc. Mutta tilanne on se, että jos me ei nyt suojauduta, niin IBM, Microsoft, Google, G, ne kerää sen datan. Niillä on varaa tehdä 5 vuotta, 10 vuotta, 25 miljardia pistää rahaa kiinni, kerätä se informaatio, myydä se sitten 200 miljardilla lääketeollisuudelle. Just OKM:ssä kävin kertomassa sitä, että olisi erittäin tärkeää se, että päästäisiin itse myymään se informaatio jossain järkevässä muodossa niin, että teillä on isot pojat tuojalta meidän tikkaria, mitä on, niin tikkaria pois kädestä ja sanoo, että me hoidetaan tämä, tehkää ne jotain muuta siinä. Tämä koko kenttä on muuttumassa ja aikaisemmat arvokkaimmat pelurit, ne eivät ole enää niitä arvokkaimpia pelureita 3-5 vuoden kuluttua, vaan tämä koko kenttä heittää häränpyllyllä ja nyt meidän tulisi ymmärtää se liiketalouden. On yksi syy, miksi me ollaan täällä tänään puhumassa myös tästä. Tämä kenttähän on tosi laaja ja nyt me ollaan niin rajattu tämä silleen, että miten voidaan tehdä avoimilla rajapinnoilla liiketoimintaa. Suljetusti sitä, niin. että maan rajat kiinni, suomalainen henkilötieto ei saa lähteä. Siis varsinkin sairaan, puhutaan mun omista henkilöllisistä sairaushistorioista, niin se informaatio ei saa lähteä maan rajojen ulkopuolelle. Ranska on jo sulkenut rajat, sä et saa mitään tietoja viedä Ranskasta ulos. Venäjä on kieltänyt sen, sama tilanne. Niitä ei edes enää mittaustulosta, vaikka me myydään se Moskovassa, niin me ei saada tuoda sitä tänne Suomeen analysoitavaksi ja lähetettyä takaisin siitä. Eli jotkut maat ovat tämän jo ymmärtäneet, nyt meidän täytyisi ymmärtää tämä sama, että avoimuus ei ole aina hyväksi. Joo, ja tässä pitää tehdä tietysti rajaus, mistä me seuraavaksi puhutaan, niin on avoin data. Eli silloin me totta kai ollaan myös törmätty hyvin vahvasti näihin tietosuojaongelmiin, jotka tulee vastaan, mutta silloin kun pyöritetään avointa dataa, niin silloin pystytään onneksi rajaamaan noin pois, mutta se ei poista tietenkään sitä, että se ongelma on olemassa ja ne pitää ratkoa joka tapauksessa.
mä voin kohta kertoa vähän lisää. Sillä välin kun Jarkko ehti laittaa mun esitystä esiin, niin mainostan tätä databusiness.fi-sivua.